Jos vaikka tuohon putkeen printtailisi, 3D-printtailisi semmoisen pienen boksin, boksin. 12 seconds later. Tämmönen kotelo siitä niin muodostui, mitä tuli tuossa printtailtua. Elikkä nyt sitten katkasin paneeli. Katsotaan nyt kuinka päin se tulee. Noin päin. Tuohon. Ja sitten sen saa 25 milliseen putkeen kiinni koko helahoidon. Ja sitten noilla kiinnikkeillä, klampeilla kiinni. Nää voi tehdä kyllä vielä pikkasen järeämmätkin, jos näyttää, että ne on vähän liian heppoiset. Mutta kyllä tää ei tätä näin sormilla poikki saa ainakaan, että kyllä se aika tiivistä tavaraa on, petkeetä. Ja siihen vielä tuommoinen pieni tekstuuripinta. Tuohon tuli joku pieni virhe, mutta muuten tuli aika nätti pinta. Päällipuoli tollanen. Joo. Tuolta vähän pitää vielä trimmata. Ne tuet otti sen verran kovaa kiinni tuonne uraan, että pikkasen siitä hiemopaperilla pyyhkäsee, niin nätti tulee. Joo. Ei hassumpi. Testataan sitten, mitenkä istuu paikoilleen. Siinä se nyt on. Tämä on pikku sähkörasia katkaasioille ja miniveneen sähköille. Ja sinne joku sulake varmasti sopii sitten sisälle. Elikkä lyhentelin nämä näyttöjen johdot. Ne menee täältä pohjasta. Tuossa on pari reikää. Täällä on reikä ja täällä on reikä. Ja ne nyt ei ole mitään tiiviitä, mutta kun tämä on tässä asennossa, niin eipä se vesi sinne nyt mene. Että jos sinne jostain vettä pääsee, niin se valuu näistä sitten pois. Joo, eli tähän nyt ei ole etupaneeli vielä kiinni, kun sähköt on kytkemättä. Tähän ei tarvitse muuta kuin syöttöjän virran tuoda ja noista sitten jakaa. Mä ajattelin ainakin kaksi katkaisijaa menee valoille. Tulisi sellaiset kajutta lattiavalot ja sitten toinen katkaisija olisi ulkolaidan valoille. Ja sitten mahdollisesti oli ajatuksena, että tuonne voisi pilssipumpun laittaa tuonne perälle ihan vaan varuuksi ja sille sitten oma katkaisija esimerkiksi. Ja sitten tietysti noille USB-porteille tulee virta tuosta samasta. Mutta joo, pieni kotelo. Täältä näkyy nämä näyttöjen piuhat. No niitä nyt vielä
mitään nyt vielä kytkenyt tässä vaiheessa. Eli näille joku pieni sulake. Itse asiassa mulla varmaan tuossa hyllyssä jonain olikin. Jossain mulla oli täällä sulake jo odottamassa tällainen. Jos tuohon vetää siis 10 ampeerin sulakkeen ehkä. Tai 8 ampeeri, mitä niitä nyt onkaan sitten. Vaikka noille molemmille näytöille yhteinen, niin eiköhän se aja asiansa ja se sopii tonne sisälle vielä. Ainoa tietysti mikä sitten on, että jos se sulake menee jostain syystä, niin joutuu tätä etupaneelin tästä avaamaan, että pääsee käsiksi, mutta eipä nyt tässä vuosien saatossa ole kertaakaan kyllä mennyt sulaketta Garminin näytön virransyötöstä, että ei se nyt pitäisi kyllä mikään kovin semmoinen tavanomainen juttu olla kuitenkaan. Tästä niin joka päivä tarvitsisi ropata auki. Mutta katsotaan nyt saadaanko kaikki mahtumaan. Se on aika pieni tuo kotelo, mutta eiköhän ne sinne mene. The next day. Rupesin siinä illalla vielä miettimään, että näähän on tavallaan nämä kytkimet ihan sateelle alttiina. No sinänsä varmaan roiskevesisuojattuja, ettei se vesi välttämättä itse kytkimen mekaniikkaa mene. Mutta sitten justiin jos pitää jotain tässä USB-portissa, vaikka latauksessa, se on auki, niin sittenhän se tavallaan se vesi menee tuonne. Vaikka sulla olisi siinä plugi paikoillaan, niin kyllä siinä kosteus menee. En tiedä sitten, kuinka nuo käytännössä kestää kosteutta, mutta oli vähän mielestä, jos siihenkin tekisi sitten tuollaisen suojuksen, sadesuojuksen. Vähän saman tyylinen kuin on tämä aurinkolippa näissä näytöissä. Niin voisin semmoisen vielä kokeilla tuohon printtailla. Semmonen, niin siitä nyt käytännössä sitten tuli. Ihan siisti pieni yksityiskohta. Täytyy kyllä ihailla tätä jälkeä, mitä tulee. Tästä ei kyllä päällisin puolin tietää, että tämä on 3D-printattu. Ainoa, mistä näkee, niin on tuolta, kun on tuota sileää pintaa, niin mutta muuten on kyllä hienoa jälkeä. Fussyskin toiminto. Tykästynyt kyllä valtavasti tähän. Tulee kyllä laadukkaan näköisiä printtejä. Toki hidastaa sitten menua kyllä aika paljon. Mutta tällaisia kun yksittäisiä osia tekee, niin sillä ei ole kyllä mitään merkitystä, jos se nyt yön siinä printtailee. Pitää kokeilla nyt paikoilleen, miten se istuu tuohon sitten. Eli käytännössä heikko yhdellä kädellä tätä saada. Katsotaan. Käytännössä se oli siinä. Jos nyt jotain siellä jäi. Joo. Se ruuvithan sen pitää sitten, kun ruuvaa tuolta kiinni.
Se on siinä. Ei ollenkaan hassumpi. Joo. Kyllä tuo nyt sateelta vähän suojaa. Ei ole ehkä ihan nyt suoraan. Voisi sen tietysti vähän pidemmäksi voinut tehdä. Mutta tätä voi nyt vielä vähän kääntää aavistuksen alaspäin. Niin sitten se suojaa paremmin. Tai ainakin tuolla niin kuin normi pikkusade, niin siltä saa vähän suojaa nuo kytkimet ja tuo USB-portit. Ehkä se on vähän hifimän näköinenkin. Joo, ei huono.